Tänne on tullut semmonen uusi esine. Hetkinen, mutta eikös tää oo... Tää on ihan niinku semmonen... Tää onkin muuten rautakanki. Kyllähän toki rautakangen tunnistaa. Tätä voi ihan tällain näin niin kantaa. Sitten noita muita, mitä minä katteen, noita päivityksiä, niin niissä oli semmosia korjauspäivityksiä ja vastaavia. Jumalauta! Ja tosta niin otan tuo tommosen kalja, että ei jano on kuole. Jaha. Oho, nyt se soi ottaa tollain pystyssä, siis rautakanki. Ei se toinen. Tää on ihan tämmönen työkalu niinku näin yleensä onkin. Renkaisi ei tee mitään. Tää on ihan tää kiikkiikipaara. Näitä tää suomentaisin muotoa. Muoto on niin rautakanki. Koska rautakankihan tossa selkeästi on sinänsä kyllä hyvä työkaluna. Kalutyönä työkaluna. Mut joo, otetaas kuvaa. Vaikka ei tosta nyt paria kuvaa enempää kannata noita kuvia ottaa, niin silti saattaa olla ihan kätevä työkaluna toi rautakanki, ja se tosiaan löytyy tuolta noin tuolta ja tuolla kun on tuo talon takana se liiteri, niin no se liiteri missä on kirves ja sit se halkopino, niin sieltä se löytää. Tähänkin jäänyt nää tavata tekelleen, mutta tää rautakanki on ihan hyvä semmonen päivitys. Ja samalla se on myös semmonen hyvä työkalu. On tosiaan hiiren rullanäppäimellä sitä tällai käsitellään. Tätä vois testata sit myöhemmin, että miten tää rautakankini niin reagoi vaikka tuo Jani Rikokheri. Pystyyks olla rautakangella niin nopeasti niin sama se Jani Rikokhetin niin ihan romuiksi ja samalla myös Janin.